Joo, niin oisko täällä mitään järkevää? Katso taas. Joo, pistetään terveisiä tämmöiselle henkilöille kun Karoliina Kestille Järvenpohjaan lähtee terveisiä. Arttu Ollilalle Lumilinnaan oikein räjähtävät terveiset. Myyrinmaaliin Pekka Eerikille lähtee terveisiä. Ja Kehitys Maisalle terveisiä. Ja oliks tässä vielä? Ei siinä sitten sen enempää sitä ollut terveisiä sitten. Katsotaan onko muuta. No laitetaan vielä tällaiselle kuin Rehuliiterille ja Jabalille terveiset lähetetään tässä kanssa. Ja katsotaan nyt näitä terveisosioita sitten, että jos nämä terveisosio alkaa olla liian paljon.